Ja sen takia niin kuin, ei viittinyt sen enempää satsaan niin kuin, hirveästi. No joo, meillä oli piuhat meni ikkunan ulkopuolelta ja muuta. Kaikki oli vähän kasattu ja niin kuin silleen, että okei, pidetään se 2 viikkoa pystyssä ja sen jälkeen unohdetaan. Mutta sitten se saavutti niin ison suosion, että oli pakko jatkaa. Ja... Niin, tässä sitä sitten ollaan. Niin.